No niin, pimeähän se jo rupee olemaan. Siitä vähän siirtopumpulla lutkutetaan, niin katsotaan saadaanko me tänne tulee ainetta. Täällä oli sakkakuppi. Tuossa on sellainen sihti vielä tuossa kupin yläreunassa. Aivan täys paskaa. Katsotaan kun saadaan täältä. Meneekö ilman ilmaamista. Nyt tuli kuppi täyteen ja sitten vielä vähän saa tonne linjaankin sitten. Katsotaan lähteekö käyntiin. Voi olla, että tarvii ilmatakin. Minimekki. Kaikkien syöttöpuppujen äiti. Pakosarja vuotaa. Jokohan me sitä kokeillaan. Huomaako, ei ole kuin 2 pakosarjan lähtöä, niin moottorityyppi on 411 BS. Kuivaputkikone, 4,2 litraa. Kokeillaan. Ja nyt ei pakkosvetti päälle. Jaha, starttikin vetelee viimeisiä. Käyhän se. Käyhän se perkele. Ei kai siinä muuta kuin urakoimaan.